tule jo pelaajia. Otetaan siitä seuraava paketti saman tien. Nyt ollaan käyty jo yli... Ei skipatakaan. Ja Di Maria! Di Maria! Huhhuh! Di Mariakin saadaan. Di Maria, se on erittäin hyvä pelaaja sen verran kun mä Unitedilla on Manulla pelaillut, että se on erittäin hyvä pelaaja. Noi statsitkin on ihan hurjat. Sitten toinen pakka. Ensimmäinen pakka oli suoraan sanottuna aivan perseestä ja toinen pakka on... Ai, tää on paljon parempi. Sieltä tulee kukapa muu, enkeli. Toistamiseen. Ai että, nyt päästään kyllä enkelillä tekemään vähän bisnestä, enkelimyyntiin. Ja tää tarkoittaa sitä, että seuraavan kerran kun tehdään video tai tehdään pientä Team of the Week päivittelyä, niin jumalauta, meillä on kiva määrä kolikkoja kasassa kun Di Maria on myynyt. Come on, skip. Yes! Ja katsotaan sitten tää, mitä me saadaan. Jos ei ole mitään, niin lähdetään heti pois tästä näin. Ja tässä näin. Ensimmäinen päkki. Me saadaan... Neumar! Oh my god! Oh my god! Mitä? Me saatiin Neumar! Ok. Jos paljon nyt laitetaan siihen, niin... Come on, skip. Skip. Aguero! Aguero! Rare ei hyvältä näytä. 8, 9, 10, 11, 2... Mitä helvettiä? 13. Eli siellä on 5 rare enää. Really? Ei oo enää. 5. Eli 4. Ohohohoi! Yes! Yes! Kun FIFA Pointsella ja kyllä. Jotenka ensimmäinen mustan perjantain paketti lähtenyt tästä. 35 000 kolikkoa ja me saadaan sieltä Ford de Gea ja Philip Lahm meidän ensimmäisessä paketissa. Kaikki, nyt lähtee 50 000 kolikkopaketteja. Ei herra jumala oikein, nyt mä avataan niinku kaikki maa. Inform David Silva! 80 tonnia, 73 tonnia enää jäljellä eikä tullut paljon mitään. No niin, nyt vois ruveta pikkuhiljaa tulee. Ohohohoi! Yes! No niin! Tuleehan sitä sieltä, herra jumala! tästä voi irrota pojat, tästä voi irrota, herra jumala! 50 000 kolikkopaketteja, okei, nyt lähtee. Nyt lähtee. Nopeasti vaan. Okei, mä saan Daniel. Gareth Bale! Gareth Bale! Heti ensimmäisestä paketista.